Hello! Heippa! Ja tervetuloa meidän uuden videon pariin. Me ollaan nyt saavuttu tänne Torronsuon kansallispuistoon ja lähdetään kiertämään nyt sitten Torron lenkkiä 6,2 kilsaa. Hyttyset syö. Sua tällä kertaa. Joo. Joo, eiköhän me lähetä. Jees, mennään kattele. Heti ensimmäiseksi päästäänkin näköalatornille. Jari siellä menee jo edellä ja lähdetäänpä katsomaan, miltä siellä näyttää. Katsotaan, näkyykö tää mitään. Tässä vähän syke jo nousi sopivasti. Päästiin nyt tänne torniin. Kyllä aika hyvin näkee tonne kauas. No, kyllä on tosi hyvät maisemat täältäkin. Vähän kuin olisi jossain pohjoisessa, kun näkyy näin hyvin. Melkein. Mä pystyn tähän. Nyt Linda joutuu kohtaamaan pahimman pelkonsa. Ulkohuussin. Pakko. Kuvaatko sä mua? Joo. Mitkä se on fiilikset? Siellä oli melkein niin oikea vessanvettä. Siellä oli hei siis vessapaperia. No niin. Mä oon tyytyväinen. Jatketaan matkaa. Tää oli hyvä. No niin, saavuttiin nyt heti suolle tästä. Täällä oli hirveästi itikoita. Ei tullut mitään hyttysmyrkkyä mukaan, mutta ehkä me selvitään. Kyllä me pärjät. Tää on muuten aika samannäköistä kuin oli tossa Teijolasilla. Noita suopursuja ja noita on paljon. Juu, niin jo. No niin. Kyllä, hieno maisema. On. Joo, hyvin näyttää kamera toimiva. Meillä oli tuossa matkalla pieni tilanne päällä, kun peura hyppäsi eteen ja joutuisi tekemään sitä äkkijarrutuksen ja väisten, niin kamera lenssi täysin lattialle. Mutta hyvä, että kaikki toimii. Tässä meneekin näköjään autotie ihan vieressä. Nyt ollaan semmonen vajaa tunti tässä kävelty ja maisemat on aika samat. Tällaista suota, pitkospuita menee täällä. Vielä ei oo hirveesti mitään erikoista näkynyt, mutta ihan hauskahan tääkin. Tässä me ollaan nyt menty? Varmaan semmonen, no reilu 3 kilometriä. Varmaan about. Joo. Jotain sitä luokkaa. Se heitti semmoisen lenkin tosta noin, me tultiin niinku siihen parkkipaikalle takaisin melkein ja sit se lähti tänne kiertämään. Joo, siitä näköalatornilta tosiaan. Siinä oli 3 kilsan kyltti ja nyt me ollaan tässä jonkun matkaa menty, mutta ei me hirveästi. Ei. Joo, katsotaan mitä tulee vastaan. Tiedätkö muuten mitä vampyyrien kokouksessa on kokoustarjoiluna? No? Välipalaveri. Tuossa oli pitkä pätkä pelkkää metsää, mutta nyt saavuttiin takaisin tänne suolle. Taitaa olla ihan oikealla reitillä sitten. Joo. Mitkä sun fiilikset? Ollaan kävelty nyt tän semmonen pikkasen reilu tunti. Eipä tässä mitään. Ihan hyvät on. Et eihän tässä nyt ihan hirveästi kuvattavaa oo. Aika samanlaistahan tää on. Et on suota ja metsää, mutta koitetaan tästä jotain keksiä. Joo, onhan tää suokin hienon näköistä tavallaan. On. Kyllä. Kyllä. Onko sulla lämmin jo? No ei mun vielä mikään hirveä. Tässä on pieni tuuli käy koko aika. Vielä on aika aamu kuitenkin. Niinpä. Ei ole lämmin. Hyvä, että lähdettiin taas ajoissa. Niin. Me aamuihmiset. Niin. Mä kekkasin sille just yhden haasteen. No. Yritäpä kävellä noita välipuita pitkin, niin että sä kävelet vaan niistä. Sä et saa astua pitkospuille etkä sinne väliin. Katsotaan mitä tästä tulee. Mä en halua hittaa kastaa mun kenkiä.
Sä oot niin pitkä, sä pääset hyvin sieltä. Hyppy! No hei, hienoo! Mulla oli vähän liikaa vauhtia tos. Yes. Joo, hän siis kastoi kengät. Aurinko on sit lens kans. Mitäs mulle? Kokeilepa seisoo käsillä ja ota tosta puusta tukea. Tässä pitkospuilla käsillä. Oi kettu, kun mun piti sua mennä haastamaan. Samalla mitalla saa takas. Katsotaan mitä tästä tulee. Joo, ajateltiin tämmösiä haasteita nyt kehitellä toisillemme, kun ei tää nyt oo mitään kahdesta kuvattavaa, niin... Oi, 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 mitäköhän tästä tulee? Kelpaako? Tää on oikein bueno. Hyvä. Hyväksytty. Hyväksytty, jes! Tää on tämmönen kaveri eksynyt meidän kanssa. Onko hän pieni? Ei oo kyllä nyt menohaluja hänellä. No niin, nyt me ollaan semmonen pikkasen vajaa 2 tuntia tässä kävelty. Tässä on vähän mennyt aikaa, kun on kuvailtu ja pelleilty, mutta tosiaan 2,8 kilometriä enää jäljellä. Ei oo paha. Tämä muuttuisikin tämmöseksi kunnon tieksi. Tässä on ihan hyvä kävellä. Joo. Sitten täällä vähän niin kuin jotain asutusaluettakin näkyy sillä vieressä. Joo. Tää onkin ihan aika mielenkiintoinen. Mistä? Ei se oikein ottanut. No niin, tossa oli äsken kyltti, luki isolla Torro. Ollaan nyt saavuttu selvästi Torroon, mutta ei oikein niinku mitään semmosia kunnon opasteita täällä oo, että nyt sit jatketaan suoraan vaan ja katsotaan, jos täältä joku tulis. Joo. Piti kyllä netistä katsoa vielä, niin tosiaan me käytiin nyt tää Torron kylän kierros tässä näin. Tää on semmonen 10 kilometriä tää lenkki, että joo, nyt täytyy 3 kilometriä vielä mennä tota asfalttitietä pitkin takaisin. Onneksi ei nyt ihan mahdoton liikenne oo tässä, niin saa aika rauhas kävellä. Huhhuh. Kohta ollaan 10 kilometriä kävelty. Joo, ei oo enää pitkä matka parkkikselle tästä. Kattelin tossa äsken, oli liinan kappala tossa tien vieressä ja hetki käveltiin, niin sit löytyy tämmönen. En tiedä, onks jollain ollut hiukan heikonpuoleiset kiinnitykset vai mikä sit on ollut, mut kyllä näyttää niinku kaiken näköistä, että tää oleva. Ei oo muru paljon enää. Ei oo. Viimeistä viiä. Sehän mutkas näkyykin jo toi risteys parkkipaika. Jee. Yeah. No niin, nyt me on saavuttu takaisin tänne parkkialueelle ja joo. Semmonen 10 kilometrin lenkki tästä tuli, että hiukan pidempi kuin suunniteltiin alun perin. Et meillä meni tässä semmonen pikkasen vajaa 3 tuntia, mutta joo, tosiaan me ei olisi pitänyt sieltä yhdessä kohtaa kääntyäkin sinne suolle takaisin, mutta me lähdettiin väärään suuntaan ja käveltiin sitten tuolta Torron kylän kautta, niin joo. Tuli vähän semmonen pieni muuttuja tähän matkaan. Et joo, ei se mitään. Ei se mitään. Yhtä kokemusta rikkaampana. Kyllä vaan. Mutta eiköhän tämä video ollut tässä ja kiitos kun katsoit ja me palataan sitten seuraavalla videolla. Kyllä. Se on moro. Heippa.